kaksi 750 heppasta Caterpillarin V8-moottoria. Sen moro, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me ollaan rikkaita. Kyllä, tänään meillä on 1 000 euron päiväbudjetti. Eilen me oltiin köyhiin 50 päiväbudjetilla. Irkku, mulla on sulle yksi kysymys. Tiedätkö paljon pitää tienata, jos käyttää joka päivä tonnin? Siis missä ajassa pitää tienata? Siis vuodessa. Paljon pitää vuositasolla tienata, jos sä käytät joka päivä vuodessa tonnin? Kyllä me ei saa varmaan olla semmoset miljoonat. Mitä sä luulet, onko rikkaan elämä niinku helppoa? En mä tiedä. Siis se on ihan sika vaikeeta. Eilen oli paljon helpompaa, ei tarvitse miettiä. Mä oon nyt koko ajan miettinyt, että miten me kulutetaan tähän. Mut jos olis rikas, niin ei sitä varmaan edes ajattelis, että jos menee vaikka jonkin... Mä niinku ite menen, kun mä menen tonne niinku kauppakeskukseen, mä menen sinne Primarkiin, koska se on niinku tämmöstä köyhäläistä kauppaa. Tämmönen, niin normaali. Ja mä en mene siihen viereen, siellä on kaikkea Gucciä ja kaikkea, mutta jos mä olisin rikas, niin mä vaan kävelisin sinne silleen, kylpytänyt laukku, mä ostan tän, koska mä voin. Mutta se ei ole niille välttämättä, ei ne voi sitä vaikeeksi, se on vaan niitten... Joo, mutta tässä on yksi probleema, hoksaaksä sitä? Saahanko me käytettyä tätä tonnia? Saada! Hei! Lähdetään ihan ekana selvittää, että päästäänkö me tonne merelle. Mä olen laittanut moneen firmaan viestiä ja tässä esimerkiksi yksi vastaus. Mut lähdetään kyselemään. Yritetään tosiaan käyttää rahat. Varsinkin näin alkuun niinku tämmösiä aktiviteetteihin sun muihin. Et ei mennä niinku kauppaan. Et hei, ostin niin paljon, olipa hauska video. Tässähän meillä tuli mainos. Tässä on mainos. Mennään tommoseen, tämä on köyhäläisten paikka. Me mennään tämmösellä kattoo delfiinejä. Totta kai me otetaan kuljettaja. Oma tämmönen kuljettajalle. Että täällä on siistiä. Mutta me ehkä saadaan tommonen ihan oma jahti kuljettajalla. Jep. Kitsing! Kyllä me saadaan rahaa haisemaan. Mä kuulin, että 250. Niin, se mun mielestä sanoo alkuun. No niin, elikkä 13.30 me lähdetään tämmöisellä jahdilla. Se on meillä niinku yksityisessä käytössä. Niin me lähdetään merelle ja siihen sisältyy juomat ja kaikki. Tänään meillä on varaa käydä jäätelöllä. Tosiaan, meillä oli äskettäin budjettia jäljellä 550 euroa. Tää hupenee nopeesti. Onko 524 euroa 60 senttiä jäljellä budjettia? Vähän, ai että. Tänään käytetään autoa, lähdetään käymään tuossa torilla. Eli Kitsing, 45 euroa päivävuokra. Tää ois ollut mukava vuokrata, mutta me tarvitaan 7-paikkainen auto. Tuon 4-paikkainen ei käy. No niin, nyt lähdetään katsoa tämmöstä feeria-aluetta, eli tämmönen torialue. Meillä on vielä noin tunti aikaa ennen kuin lähdemme jahdillamme. Katsotaan mitä täältä löytyy. Siellä olisi lonspakkoja. Iskö se olisi mitään? Totta kai. Meillä on budjettia jäljelle. Nyt tästä astetaan jokaiselle joku matka, muistetaan joku juttu. Täällä on Rosalle. Pussillinen tilpehööri ja sun muuta. 250 euroa. Kitsing! Budjettia jäljellä siis 229 euroa 60 senttiä. Aika lahjakkaasti tuhlattu. Ihan liian pieni tämä meidän budjetti. Oikeesti. Joutuu ostaa ihan rihkama kelloja tällä budjetilla. Siis, todennäköisesti se pikkusen röpöttää. Joo, ja todennäköisesti ostettiin feikki paskaa pussillinen. Niin, tämmöset kaksi ananaskorua. Joo. Sitten tää kaulakoru. Joo. Sitten tämmönen kiva. Very nice. No niin, Irkko oli vaatimaton. Sinun... Minä ostin 5 euron lompakon, koska sitten ei harmita, jos se taas varmasti. En laita sinne lompakon rahaa. Se sun aikaisempikin oli kyllä 5 euron lompsa. Se oli 2 euron. En tiedä miten kukaan olisi pöllinyt semmoista lasten lompakon näköisesti. Siis miettikää.
Me mennään tällä. Tällä, niin meille ainakin sanottiin, että ellei nyt vaan kusetettu meitä. Ja only meidän perhe. Ei muiden kanssa. Mittepä äijä. Mitte äijä. Mitte. Siellä on Big Fish. En tiedä, olisikohan tää se meidän. Nyt sitä sitten mennään. Ei vitsi. Tässä on joku tyylin kummisen diisseli. Haluatko ottaa vähän sipsiä? Tää täällä passo oleskellä. Onkohan tämä vähän luksuspäivä? En usko, että 50 budjetilla tämmöstä olisi saanut. Mistä eikö olekin tehty jostain krokotiilin nahasta? Itse asiassa muuten se on. Se on. Mikä oli? Testaa on. Sitä. Testaa. Joo, ei ole. Se on nahkoa. Se on. Ja tekonahkoa. Näistäpä kassu. Paisiin nahoilla. Iskä, haista. Haisee ihan nahkoa. Jäpät vaan haistelee pöytää. No niin, veneen esittelyä. Boat demonstrate. Siellä on kitchenin ja siellä on konehuone. Siellä on veski ja siellä on joku tämmönen. Voi juku pojat, voi juku! Meikä aina halunnut tätä! Olli, tää on se. Mitä? Mä oon aina halunnut! Ai että! Eikä aina Espanjan reissulla halunnut tätä. On tiennyt, että tämä on aika kallista varmaan. Ja niin on. Nyt alatko kummisi jyliistä? Tää on ihan sairaan siistiä. Otettiin just niin tuosta juomat ja aletaan nautiskella. Se videon välityksellä, tiedättekö kaikki tää, miltä tää näyttää, mutta silleen, että jos me ollaan totuttu ajamaan semmoisella, mihin tarvii aina sähköisen mikä se on? Ai sähköperämoottori varalle. Niin. On tässäkin varamoottori. No, joo, mutta me aina jäädään jonnekin keskelle järveä ja sitten me joudutaan soutamaan sieltä tai soutamaan apua tai kävelemään 5 kilsaa apua, niin kyllä. Toivottavasti ja muuten on niitä vetoja. On, siis tämähän lotkottaa suurin piirtein tyhjäkääntiä. Justiin niin mennään semmoista 18 kilsaa tunnissa. Tuohan todennäköisesti solmua tuo, mitä se on tuo KT. Meillähän siis kuuluu tähän hintaan sitten niin kuin snacksit ja juomat. Nyt mennään tonne ylään tasanteelle kattoo, että miltä siellä näyttää. Ylätasainen onkin aika pieni. Meikälle jäi tähän tämmönen makupaikka. Hirmu jännitys koko ajan, ettei puhelinta tiputa tai muuta tonne. Kyllä kai se kelepoo täällä köllette. Tekkö kuut varttia. Meillä on siis kahden tunnin lenkki tämä näin, kun ollaan veneellä. Ja ollaan menossa tonne kalastusalukselle. Katsomaan, että nähtäisikö me delfiinejä. Delfiini. Ui juma. Hei, jossa Rooma. Joo. Yes. Wow. Siinä on delfiini VL. Rompu, täällä on delfiinejä. En sä näet kohta.
tossa! Kaksi. Okei. Mitä lisää tuolla? Toisella puolella. Ne menee niinku pareittain. Sitten veneen moottorit. Pistä kommenttia alas, olisitko arvannut. 2750 heppasta Caterpillarin V8-moottoria. Tultiin lähemmäs tätä toista kalastusalusta. Katso, että näkyykö täältä paremmin vielä enempi delfiinejä. Mitä? Suomalaiset ei hytky veneessä. Ai mitä hytky? Niin. Onko suomalaiset niin kovia jätkiä? Joo. Näkyykö? Häh? Minne päin pitää kattoo? Joo. Tää on oikeesti elämää. Ihmisen pitää aina joskus elämässään kokea tämmösiä siistiä juttuja. Ihan oikeesti parin päivän päästä palataan takaisin Suomeen. Jumma! Parin päivän päästä palataan takaisin Suomeen. Tää on ihan uskomatonta oikeesti se, että 5 tuntia oot lentokoneessa ja sitten pääset näkemään tämmösiä elämyksiä. Oho. Ei vitsi, niitä on ihan sikana. Tämä on absoluteely avesome. Ei joku. Siis tää on aika luksusta siis siinä mielessä. Täällä vaan katsellaan delfiinejä ja sit vaan sanotaan aina kun tarvitaan juotavaa, niin. Sieltä sitä sitten kato tulee. Videoita kun kuvailee, siinä on semmonen pikku miinuspuoli. Kattokaa nyt mitkä äänentoistolaitteet. Kyllähän täällä pitäisi joku Petri Nygårdin biisi laittaa soimaan. Mutta sit se joutuisi aina välillä laittaa pois aina kun ottaa kameran. Kameran kauniiseen kätöseen se. Kommentoi, mitä oot ollut mieltä tästä. Näyttääkö tää siistiltä? Tää on oikeesti ollut yksi elämän niinku mukavimpia päiviä ihan varmasti. Tai mukavimpia kokemuksia. Tää oli oikeesti ihan huikee. Siinä vielä veneestä kuvaa. On se kyllä jäätävä hieno jahti. Seuraavaksi me mennään syömään tähän meidän kantapaikkaan, mistä eilenkin käveltiin ohi ja sanottiin, että tänään tullaan. Vitsi. Oli ihan supernätti. Niin, mutta tuossa oli myös sille, että pystyy mennä niinku kalastusjahtiin. Niin, kyllä. Oltaisiin menty siihen. Ei teidän kanssa voi mennä, mutta sitten kun me äitin kanssa tehdään joku ulkomaanreissu, niin sitten me mennään kalaan koko päiväksi. Noin. Eiks ne otakin joltain... Nyt syödään hyvin. Lapset sai ottaa mitään vaan, ne otti chicken burritoa ja sitten osaattinen tai natso juttu. Tää natso homma on aika hyvä. Budjettia jäljellä 148,40 jos nyt oikein laskin. Mutta nyt me tarvitsemme siestan. Täytänkö siestalle? Mikä kulkee mersun? Kyllä. Okei, me ollaan kohta köyhiä. Rahan tuhlaaminen on rankkoa. No niin, haluttiin mennä tähän eiliseen mestaan nimenomaan pelaamaan niitä
niitä tikettipelejä ja eilen ei ollut ihan tarpeeksi budjettia. Kitsing, 93.40 vai mitä jäljellä? Jotain, ei 97.40. Mitä? Hyvä! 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 80! Joo, meikään big winner. Kaikki. Vähän Irkku eri tatsilla menee tänään näitä, valitaan näitä laitteita. Please. Tuleeko big win, big win, big win, please, big win, big win, big win, big win, big win. No. Onneksi oli toi, koska jos olisi mennyt 500 ja osunut tohon kakkosen kohdalle. Okei, toi on paljon. Täysillä vaan. Kyllä on paikka tulla crazy win. Nyt ei tarvi enää. Nyt katsotaan. Hyvä! 20. Hyvä, se oli crazy win. Näin. Se ottaa sen, se otti ihan oikein haaruksista kiinni. Sanoin Make, älä anna sille ohjeita. Hyvä, Rasse! Rosalia, hyvä, Rasse, pistä kopoa. Uusi Rubik's Cube. Ja sitten Rosalias on unicorni homma. Oliko Rasse vai Romppu vai kuka voitti ton? Rompulla se nyt ainakin on. Tuonne Turtle, sitten Rasselle saatiin pyssy sieltä. Ja sit vielä vähän näihin laitoksiin. Ei iskä! Mä otan sormuksen pois. Oo, nyt muuten rysähti! Mitä? Orimattila Real Peijoni! Mitä ihmettä? Aha, siellä on lämpiästi. Aha, kiikkus. Kiikkus se, ui että tämähän on mahtava tämä. Kierros loppuu. Sitten te voitte mennä sinne. Siis Romppu hyppii ihan sikakorkealle. En, tuo kyllä voi olla siinä mielessä pelottavaa, jos miettii kuinka monta kertaa korkeammalla se on kuin mitä se on itse pitkä. Rasse, hyppää säkin ihan täpölle. Kovemmin! Pystythän! Okei. Jos Rassekin sitten täysillä menee. Rompu on vaan kokosekseen oikeasti aika todella vahva. No niin, nyt kyllä saatiin otettua paljon enemmän näitä laitteita. Toki Kassu ei päässyt tänäänkään mihinkään laitteisiin. Kassu on liian pitkä näihin. Kassu on murheellinen. Vitsi, meillä tuli kiermeellä ihan sikaa vähän aikaa kauppaan. Ihan viime hetkenkin koitetaan tuhlata rahaa. Siitä. Niin nopeasti lähdetään volkkailla kuin voi. Nakki ulvoi. Ai sä et mahukkaa sen välistä. Kyytin. No otetaan nyt jonkun verran. Olisiko siinä? Joo. Nyt pitää joko syödä tai viedä Suomeen. Niin. Ei perä, täällä myöhemmin pikkupossuja. No siis. Aa, ei se ollutkaan kokonainen. Mä oon pitänyt Espanjassa muuten ihan kokonaista possua, tommoista pikkupossua sylissä. Mm. Noin, siinä on vähän lihaa ja kaikkea. Ei mitään ylimääräistä skeidoa. No niin, 35,77 €. Nyt en yhtään muista, mitä se oli 90 luokkaa, mitä oli jäljellä. Elikkä reippa 50 näin perustuntumalta, 5-60 väliin varmaan jäipi meillä budjettia käyttämättä. Mutta nyt me lähdetään iltapalalle ja nukkumaan. Mahdollista, että me mentiin budjetissa miinukselle, koska ei joutanut laittaa tätä parkkijuttua. Tämä on vanha lappu, mikä tuossa on.
Vitsi, mä sääkin tuollakin puolella vanha. Joo, pysyttiin budjetissa. Kiitos kun katsoit, kommentoi mitä olit mieltä, haluatko lisää tämmösiä jotenkin isommalla budjetilla vai samalla budjetilla Suomessa. Palataan seuraavassa videossa. Some more.